Yksi parhaimpia hetkiä kalareissulla on se, että jos saalista on sattunut tulemaan, niin siitä sitten tehdään tulilla ruokaa. Ja siihen ei paljon suuria kommervenkkejä tarvita. Riittääkö suolaa mukana? Mulla nyt sattui kokkina olemaan tietenkin vähän timjamia mukana. Tekastaanpa tästä tämmönen mahtava halstarikala. Puukkua tarvitaan ja sitä tarvitaan sen takia, että tehdään tähän kalaa viiltoja. Saadaan sitä vähän nopeammin kypsymään. Tämmönen nieriä, niin tässä on aika pehmonen nahka, niin tähän saa helposti tehtyä. Tietenkin jos tämä olisi tehnyt jonkun työlauvan päällä tai vaikka tuommoisen halon päällä, niin haavariski olisi pienempi, mutta mä oon sen verran ammattilainen, että mä pystyn sen tekemään näin. Sitten tarvitaan suolaa. Mulla on täällä tämmöistä sormisuolaa. Sitä laitetaan ensinnäkin tänne kalaa sisään. Eikä haittaa, että sitä hieroo sinne ihan kunnolla. Mulla ei ole tarkoitus tätä hirveän pitkää aikaa tässä antaa suolautua, niin sitä saa olla aika reilusti. Sitten mä ajattelin, että saadaan vähän kivaa yrtinmakua, niin laitetaan nämä timjamit tänne ihan varsineen tänne kalaa sisään. Ja näinkö meillä on tämmönen halstari, missä tulee tuommoinen toinen ritilä tuohon päälle, niin se ei pääse sieltä paistamisen aikana tippumaan. Sitten kalan pintaan myös suolaa, taputellaan se ihan kunnolla. Saa olla reilusti. Sitten käännetään. Puolet tippuu sylliin. Noin. Sitten laitetaan tämä toinen kansi päälle. Täältä vähän venytellään ja laitetaan tuosta tuo systeemi tuohon, että se pyssyy ja sitten aletaan pitää sitä tulilla. Ja tässä alkuvaiheessa kannattaa käyttää ekkana hetken aikaa tässä vähän kovemmalla liekillä. Niin ihan sama kuin lihan paistamisessa, niin siellä menee nuo niin sanotusti pinnat kiinni, niin lopputuloksesta tulee parempi. Ja tässä tapauksessa, kun suolaakin on tuossa pinnassa aika reilusti, niin tuo suola tekee tuohon myös semmoista suojaavaa kalavoa tuohon pintaan. Ja tässä kun vaikka näitä halakoja, niin näistähän voi tehdä tähän semmoisen mukavan tuen, jota vasten voi sitten pitää tätä niin huomattavasti kevyempää. Ja nyt sitten tässä nuotion loimussa tätä paistellaan niin kauan, että se kala kypsyy. Ja mistä sen sitten tietää, että milloin se on kypsy? No, sitä ei katsota kellosta, vaan se katsotaan tuosta kalasta itsestään. Ja yksi varma merkki siitä, että kala on täysin kypsä, on kun selkäevä lähtee irti ihan tällainen kevyesti vetämällä ja siihen ei jää mitään ylimääräisiä paloja. Mutta mä veikkaan, että ajallisesti tässä nyt menee vähän, että riippuen kuin kaukana mä tästä pian, niin semmonen 20 minuuttia. Käännellään tässä aina välillä ja sitten katsotaan, että mitä tuli. Alkaa näyttää siltä, että tämä varmaan on aika lähellä. Täällä nyt on selkäevä. Ja se lähtee tällain näin irti ihan kyselemättä. Tämä on ihan kypsää ja pysynyt aika mehukkaanakin. Kalakaan ei kannata kuivattaa. Mutta nyt jo tein tuolla maistamisella sen huomioon, että olisi kannattanut antaa suolautua vähän pitempään, niin olisi kerennyt se imeytyä tuonne sisälle. Tämähän on mennyt tässä tämä suola tämmöiseksi nesteeksi, että tuossa pinnalla on, mutta varmistetaan vielä, pannaan vähän tuohon nuo. Kyllä se siihen imeytyy vieläkin. Ja nyt annetaan se hetken aikaa jäähtyä ja sitten nautiskellaan. Yeah.